Sä oot nopeampi laskea kuin meikäläinen. Mäkin teen ilman flippiä. Tekee vaikeaa. Niin, ja vaan siinä niin, no se puolella nyt minkälainen olikin, niin sitten katso vaan sitä 8. siitä sinne. Joo. On. Onnittelut. Vihdoin ihan hyvä single. Sä oot kaikki sun rekordit on tehty mun tuomaroinnissa. Met sitä. Tuoks mä sulle? Let's go! 6-7 sainaus. Oi sit. Oo. Mitä kaikki sun rekordit? Onko se oikein? Yeah.